Joo, se on ihan semmoinen, että on mielestä ilman hyvä. Täällä ei tullut kyllä. Sitten me tässä annetaan saa tänne. Sateenvarjo ei ihan taida riittää. Mitä? Siellä sisällä on semmoinen pyöreä iso siemen ja sitten se lihan se on semmoista vihreän keltaista vähän niin kuin voita. Avokadohan me syömme siis alkupalana pituussuuntaan halkia. Jotenkin vesi isketään siihen siemenen ja osataan siemen pois kolosta. Ja kolossa sitten voidaan panna vaikka majoneesia, katkeratua ja vaikka vaan. Ja juusto tulee sieltä ja myöskin tämmöinen pallojuusto, punakuorinen pallojuusto. Jonkin verran myöskin jäädytettyä lihaa tulee Etelä-Amerikasta. Myöskin meillähän on siellä Kamassan kylässä iso. Sitten sieltä voi ostaa näitä vasikoita kohtalaisen halvalla. Yritetään nautakantaa myöskin täällä paremmaksi. Serra de Agua on tämän kylän nimi, missä me ollaan. Ja jos nimi käännetään, siitä tulee vesisaha. Ja se tuli vaan mieleeni, että meillä saarellahan siis ihan heti alkuun oli paljon tätä viiniköynnöstä ja tuli viinikausi. No, viime vuosien puolivälissä meillä parinkin otteeseen tuli semmoinen sairausrutto tuohon viiniköynnökseen. Ja tiedätte, että viime vuosien puolivälin jälkeen tänne rupesivat turistit. Kuitenkin meillä on turisteja jatkuvasti täällä saarella. Vähän joka puolelta maailmaa. Jopa japanilaiset ovat keksineet tämän. Ja yleensä kesällähän amerikkalaiset myöskin tulevat täällä käymään, kun tulevat Eurooppaan. Täytyyhän heidän tulla Madeiran saarelle, missä Kolumbuskin. 18 000 vuoden paikkaahan meillä tällä hetkellä on näissä hotelleissa. Sanotaan, että 20 000 on sitten se maksimi, kun tänne saisi rakentaa, sillä pieni saari ei voi ottaa enempää turisteja vastaan. Ja nythän yritetään myöskin näitä hotelleita Funchalin ulkopuolelle, siis maaseudulle. Tälläkin 20% sähköstä tulee siis vesivoimalla. Yleensä kun kurkisette alasti, siellä näkyy punaista kattoa, siellä on tuo sähkövoimalaitos. 460 metriä on tuonkin putken geometrinen putous. Ja 3600 kilowattia, pari kertaa 3600 kilowattia tuonkin sähkövoimalaitoksen voima. Meillähän Funchalissa 1897 oli sähkövalo. On aika
missä purkitetaan tonnikalaa ja myöskin makrillia. Ja purkitettua tonnikalaahan täältä viedään paljon Italiaan. Mutta me tietenkin aina syömme tonnikalan tuoreena. Ja sehän on espadart, siis miekkakala, jolla on se miekka siinä edessä. Ja kalastajat, jos miekkakalan saavat, niin he nopeasti leikkaavat aina sen miekan pois siitä edestä, ettei kala tuo huonoa onnea mukanaan veneeseen. Ja ravintoloistahan saa siis miekkakalaa grillattuna, paistettuna. Se on siis espadart. Mutta meidän oma syvämeren kalamme on tämä espada. Mutta te varmasti olette huomanneet, mutta tämä on semmoinen kohta, mikä nyt on levitetty. Tästä päästiin vain yhdellä ainoalla tapaa pussin kanssa läpi. Nyt se on leveä kohta. Mutta meillähän on aina vaikeuksia turistien kanssa, sillä me täällä saarella aina sitten ajamme tämmöisellä pitkällä tähtäimellä. Varmasti olette huomanneet, kuinka meidänkin kuljettajamme aina kurkistelee vähän tuonne ylöspäin, alaspäin, nurkan taakse, että tuleekohan sieltä, että osataan aina määrätyillä kohdilla sitten odottaa ja määrätyllä tapaa sitten ohittaa. Ja tosiaan, joka ei tunne näitä tapoja täällä, niin on joskus vähän niin kuin vaikeuksia, niin kuin nytkin näette, niin me jäimme tähän vähän niin kuin juuttuvampi hetki. Ja voin ajatella, sekin on tämmöinen leveä kohta, johon punainen auto joutui peruuttamaan. Ja tietenkin ja tässä kun me mennään, niin voisi haluaa katsella tuota merta siinä vasemmalla puolella. Siellä alhaalla voitte katsoa näitä mainioita ruutuja täällä kallion seinämässä. Tämmönen maksaruohoa täällä kasvaa. Tämmönen lituskaiden maksaruoho. Meillähän on monta hillaa tätä maksaruohoa. Ja sitten kun tämä maksaruoho kukkii, niin siellähän on sitten aina semmoset keltaiset kukat. Tulee semmonen vana sieltä ja siihen on keltaiset kukat. Täällä haluaisin mainita pikkasen tuosta kylästä, että siellä edessäpäin te näette tuommoisen taas tuommoisen nievekkeen kärjen. Siellä on korjattu ja siellä sisällä tämä krusifiksi. Kuten täälläkin kohti, jos katsotte oikealle puolelle, meillä on kaksikin tämmöistä vesiputousta. Mutta ei varmasti kovin paljon siellä ole vettä, kun ei paljon ole satanut siellä ylhäällä vuorilla. Tässä toinen. Ja joskus kun valtavasti sataa vettä vuorilla, niin siellä tulee ihan niin kuin kaaressa, sieltä tulee sitä vettä. Ja täällä kohta myöskin taas oikealla tulee näkymään tämmöinen. Mutta minä haluaisin mainita tuosta Ponta Delgadan kylästä myöskin, että meillähän myöskin on semmoinen, sanoisinko, auton pesupaikka. Ja vanhinhan on vuodelta 1928, nuorin siellä niin se on 1960. Ja monethan niistä ovat semmoisia avovaunuja ja tästä kun he menevät, niin täytyy olla sateenvarjo auki. Ja tietenkin taas aika vähän vettä tässä auton pesussa, sillä ei ole paljon satanut vettä vuorilla. Siis San Vicentin kylä, Pyhän Vicentin kylä. Ja täällähän on myöskin pikku hotelleita, näitä matkustajakoteja, ravintoloita, että myöskin hyvin suosittu paikka. Ihan kohta tulette näkemään myöskin puroa, joka tulee tuolta ylhäältä vuorilta. Se on semmoinen ripeirähty infierno, helvetin puro. Ja tulette näkemään, kuinka kapea on se sola. Mitä pitkin sieltä alhaan ylhäältä tulee sitten tuo puro tähän.
siinä kun menemme pienen sillan yli, niin kannattaa kurkistaa tuonne oikealle. Tässä on juuri tätä puron alkua. Mikä on tämä sola, mitä pitkin sieltä puro tulee. Ja tietenkin siellä ylhäällä, niin siellä on tätä meidän luonnonsuojelualuetta, me tätä lääkäripuumetsää. Tälläkin me menemme sen pienen sillan yli tuolla lähellä kylän keskustaa. Ja siinä sillan korvassa siellä on semmoinen laavakivimöhkälä, mihin jo 1692 tehtiin pikkukappeli pyhälle Vincentille. Tarvitaan päästään pikkasen tuonne alemmaksi, vähän kauemmaksi näet, että sielläkin on vähän enemmän sitä mustaa hiekkaa siellä kivien välissä. Paikka, missä emme menneet ulos, kun siellä oli niin pilvistä, että otan sen jatkuvasti pilvessä. Se Inkumiaate, joka on 1007 metriä vedenpintaa yläpuolella. Ja kannattaa kurkistaa tuohon vasemmalle, näette siellä sitä kiveä ja pikkasen hiekkaakin siellä kivien välissä. Että siellä ne soikeat kivet on, mitä haetaan aina ja tehdään se kivitys täällä. Tässä kun menemme sillan yli, kurkistakaapas tuonne oikealle. Ja pilvessä siellä ollaan jatkuvasti. Sielläkin kukkulalla siellä näkyy semmoinen kappeli. Tuo kappelihan on rakennettu tuonne neitsyt Fatimalle. Tämä on kirkasta, siellä on siellä mutkana, se notkon kohdalla. Siellä oli se näköalapaikka. Tuon kappeli, niin tietää, että neitsyt Fatima on perheiden suojeluspyhimys ja neitsyt Fatimassaan ilmestyy siellä Portugalissa silloin 1900-luvulla asuneen. Se nyt toimii Kolumbuksen museona. No sitten vuoden 1662 jälkeenhan tänne rupesivat tulemaan nämä englantilaiset. Eli tulivat perheineen tänne. Ja tämä saarihan on ollut myöskin englantilaisten miehittämä parinkin otteeseen. 1801, 1802, kun Espanja ja Ranska oli Portugalia vastaan. Tässä nyt on pikkasen häämöttää ihan siellä vasemmalla. Ja heillä on niin voimakkana tuo marokkalainen veri, että tekevät töitäkin niin vähän. Tämä on hyvin tärkeä silta täällä pohjoispuolella saarta. Nyt on tietenkin saatu tämä uusi silta tähän. Leviää hyvin nopeasti. Muuten täällä Pujalin kylässä, missä nyt ollaan, tuossakin näette, että on viiniköynnös maassa. Ja aikaisemminhan täällä aina viiniköynnös oli maassa. Väki sanoi, että rypäläiseen tulee parempi maku, kun se makaa tuossa multaa vasten, kypsyy siinä. Taikka sitten, jos nostivat sen ylö, niin aikaisemmin nostivat aina sen talon katoille, tiilikatolla. Sanotaan, että tiilikattoa voisin vasten myöskin, kun se siinä, kun se kypsyy se rypäle, niin siihen tulee hyvää makua. Tämä on yksi niistä kylistä, missä nyt tietenkin on jo ruvennut nostamaan vähän enemmän ylös, mutta aikaisemmin aina oli tuossa maassa tämä tiiliköynnös. Tempoista kuukauden palkka. Ja tietenkin sitten,
Ja täällä maaseudulla täytyy muistaa, että hyvin useinhan tehdään tämmöisiä talkootöitä. Ja käydään naapurin penkereillä töissä ja naapuri taas vuorostaan tulee heidän penkereilleen ja siihen sitten vaan. Yleensä me sanomme, että tähän aikaan vuodessa naiset eivät tee kovin paljon niitä korompelutöitä, kun he istuvat täällä ulkona ja kuorivat tätä pajua. Siellä on vaikka kurpitsa, aina on nostettu vaan ylös, kun ei ne kasva siellä. Täälläkin näette, kuinka pajua on siis kuivumassa täällä näiden parsilla. Kuten tuosta sosiaaliverosta haluaisin mainita, siis se on 35,5. Myöhemmin saamme sitten vain osan takaisin. Ja sairaalapuoli, niin sehän on täysin vapaa yleispuolelle, mutta tietenkin jos mennään yksityishuoneisiin tai yksityisklinikkaan, niin silloinhan joudutaan maksamaan. Se on